Ei saa laita vessassa minut. Minä odotan tässä. Minä olen tässä lääkettä. Entä jos annat sen henkilötodistuksen hänelle? Joo, mutta miksi te pakotatte minut? Minä menen vessaan. Ei kukaan nyt pakota. Minä mihinkään. odotan tässä. Tässä on vartija. Tämä on vartija. Minä odotan Jos tässä. annat henkilötodistuksen hänelle, niin ei tarvii mutta odottaa. ei saa vessa laita Sitten minut. ei tarvii mennä No, myöskään. miksi laitatte minut vessaan? Mitä? Koska et anna sitä henkilöä. Joo, mutta se ei laita minut vessan. Jos on joku toinen paikkatilaus, minä odotan. Ei ole mitään toista. Ainoa paikka on vessa. Pääsi sitten pois tilanteesta, poliisi tulee. Voit perunen. Joo, ne laitatte vessan ihmisiä sitten. Sen takia, koska sä et anna nyt henkilöä. No ei, minä odotan taas. Minä olen Suomessa. Minä en ole Afrikassa tai joku toinen maassa. No älä puhu nyt. Joo. Laitatte ihmisiä vessaan. Minä kerron, olen nyt saanut lääkettä sairaalassa. Ota vaan sun henkilö. Mutta pieni hetki vielä. Ei se päivä jatkuu. Hyvää päivää. Joo. Otatko musta kuva? Joo.